Se on Jere täällä. Ja tällä kertaa tehdään pitkästä aikaa storytimea. Kyllä. Vihdoin se Jere PvP tekee jotain järkevää videota ja jotain semmoista, missä on jotain muutakin kuin vaan huudetaan maito. Mut kuitenkin mennään itse aiheeseen. Eli tällä kertaa mä kerron vähän mun erikoisesta lätkätreenistä, mitä tapahtui silleen suunnilleen 2 viikkoa sitten tai vähän alle tai jotain sinne päin. Ja ihan normaali päivä oli. Olin isällä ja pelasin kaikkea CSGOta ja sitten pelasin kodia ja sitten varmaan NRiinkin pelasin jonkun verran. Mä tykkään pelaa niitä 3 peliä eniten. Ja koulussakin meni ihan hyvin, vaikka mulla on aina keskiviikkoisin tosi pitkä päivä. 8.15 viiva, oliko se nyt suunnilleen 3:30 tai vähän yli. Mua närästää, koska mä just söin. Mä en tiedä, miksi mua aina närästää, jos mä syön. Ja sitten ihan normaali päivä oli koulun jälkeen ja sitten kun alettiin valmistautua lähtöön, mä laitoin kaikki kamat valmiiksi ja mailet ja muut, kaikki mitä tarvi sinne, ja sitten lähdettiin vaan autolla sitten menemään Malmin jäähallia kohti. Eli jos te mietitte, että missä mun lätkätreenit on, niin ne on Malmin jäähallilla Helsingissä. Ei missään Espoossa tai Vantaalla, vaan Malmin jäähalli, vanha Helsingin tie. Se taisi olla vaan vanha Helsingin tie, siinä ei ole mitään numeroa. Mut jos te haluatte tulla moikkaamaan treeneihin, niin tulkaa vaan. Mut tuntee yleensä siitä, kun mulla on Boston-paita ja sitten mä oon semmonen vähän, mitä sanois, aika pitkä, mutta en mä itseäni pidä pitkänä. Mutta siellä on myös toinenkin Boston semmonen pelaaja, mut se on aika pieni, mutta okei, okay, mä en nyt viiti sanoa tolleen, mutta kuitenkin ihan normin päivä oli. Sitten mä lähdin treeneihin, laitoin kaikki kamat siellä päälle ja silleen sitten alkoi itse peli. Siellä on aina semmoset alkulämpät, vedetään vähän maaliin kohti ja sitten jotain muutakin syöttelyä jotkut on siellä. Ja sitten oli kyllä aika erikoinen päivä silleen, että meillä oli silleen vähän hyvä tiimi verrattuna siihen meidän vastustiimiin, mutta se on kerrankin hyvä silleen, koska mä oon ollut aina niiden puolella, jotka ei hirveän hyvin oo semmosia hyviä pelaajia, tai en mä kuitenkaan tarkoita, että mä olisin itse semmonen paras pelaaja, vaan sitä, että ne, jotka oli mua vastaan yleensä, niin ne oli semmosia, jotka on pelannut aiemminkin sille aika usein, ja sit muut oli semmosia, että ne ei oo niin paljon pelannut lätkää tai jotain semmoista. Ja siitä sitten suunnilleen joku 6 maalia tein ja 2 syöttömaalia, et se oli kuitenkin aika siisti. Sitten yksi meni silleen, että mä olin niinku istualteen, mä kaaduin niinku samalla kun mulle syötettiin ja siitä mä vedin niinku sitten mailalle silleen hienosti maalin. Mä voin vaikka laittaa tähän kuvan tohon kohtaan. Joo, siinä näkyy semmonen kuva, jossa mä oon niinku tälle istualteen ja sitten se kiekko oli ehtinyt mennä jo maaliin ennen kuin mun isä ehti kuvata. Eli isä on mun valokuvaaja siellä lätkätreeneissä. Ja sitten, mitäs muuta siinä oli? Sitten oli semmonen maali jopa, että joku veti täysiä meidän niinku puolueen. Meidän puolelta veti tälle ihan täysin lämärillä sinne keskelle päin. Tai se yritti niinku jostain sivusta syöttää ja sit se osui mun lapaan vielä ja se meni maaliin. Ja jos te mietitte, että miten se voi mennä, niin meidän treeneissä ei ole maalivahteja. Mutta siellä ei ole kuitenkaan silleen, että mennään vaan sinne maaliin kohti ja sitten vedetään ihan semmoinen hiljainen veto. Vaan se on semmoinen niinku suoraan syötöstä, eli suoraan syötöstä, jos sä oot maaliin, jos pitää vetää suoraan, ei saa ottaa haltuun, vaan pitää suoraan vetää. Ja sitten jos sulla on kiekko, niin sun pitää syöttää, jos sä oot jo ehtinyt koskea siihen. Eli se on semmoista, jos et tajunnut. Mutta kuitenkin sille oli aika erikoinen päivä ja tuli monta maalia ja hyvin meni kuitenkin. Ja sitten heti kun pelit alkoi, niin
oli kunnon tappelu siellä, mutta ei ollut semmoinen ihan totinen, että nyt sä oot niin ärsyttävä, että mun pitää kyllä vetää vähän vataa, vaan silleen, että se oli semmoista leikkimielistä, että heitettiin hanskat ja sitten ohjaaja ei ollut sitten kuitenkaan silleen, että no niin, nyt seuraaville treeneille et muuten pääse, vaan se oli silleen, että älkää nyt pelleilkö siellä kentällä, että tulkaa nyt tänne, mutta mä en tiedä, miksi mä näytän tähän pelleet, kun mulla menee tälle. Mulla oli jopa liikkaa tänään ja me luisteltiin ja palattiin lätkää, siitä se johtuu ja se oli aika erikoinen. Tässä saattaa olla myös siitä kuvakin tossa. Se näkyy vähän epäselvästi, mutta kuitenkin siinä näkyy jotain semmoista. Ja oli jo hyvä päivä ja se oli aika erikoinen kuitenkin, että ei ole tullut yleensä tommosia, että tulisi joku tappelu tuolla. Mut on ollut joskus semmoista taklailua, mutta se ei ollut kuitenkaan silleen, että on niinku heitetty ulos sen jälkeen pelistä. Et meillä ei ole niin ankaria noi ohjaajat ja se on ihan hyvä silleen, että ei ole niin ankaria, koska muuten se olisi aika tylsää tai jotenkin silleen, mutta kyllä ne yleensä sanoi, että ei saa taklata, mutta ei me kuitenkaan sitä tarkoiteta, että me saadaan tehdä ihan mitä vaan. Se on niinku sitä, että ne ei ole niin ankaria, että ne sanoo vaan, että ei nyt taklata täällä, että jos liian usein tekee ja tahalteen, niin silloin se on semmoista, että saatetaan heittää ulos pelistä, ja jos on semmoisia rumia taklauksia jopa, niin silloin, mut kyllä vähän tuuppissa on vähän silleen, tiedätkö, jos jollakin on kiekko, niin saa vähän tuuppi tälle ja sit ottaa kiekko pois. Tämmönen story time tällä kertaa. Ei tässä muuta, että kiitti kaikille, jotka katsoivat tätä videota ja muista tykätä, jos haluat lisää tämmöisiä story timeja. Mä voin yrittää joskus tehdä lisää tämmöisiä, jos mä saan jotain semmoisia hyviä aiheita, joista jo jotakin kiinnostaa edes. Ja laita kommenttia alas, jos sulla on jotain tapahtunut lätkätreeneissä tai sit sulla on jotain muuta kerrottavaa tai kysyttävää, vaikka musta jotain kysyttävää tai jotain muuta semmoista, vaikka tästä kanavasta. Ja tilaa ihmeessä kanava, jos et ole vielä tilannut. Ja tänne tulee niinku aika paljon erilaisia videoita, että väliin tulee pelivideoita, sitten haasteita, sitten vlogeja ja sitten jotain muita semmosia random matskua ja semmoista, mutta aina kun sä oot tilannut, niin muista myös painaa kellonappia aina sen jälkeen, koska sitten sulle tulee automaattisesti aina ilmoitus siitä, kun mulla on tullut uusi video, ettei sun tarvii ihmetellä sitä, että miksi mulle ei ole tullut ilmoitus tästä, että Jere on tehnyt videon. Vaan sit sulle tulee suoraan kännykkään tai sitten johonkin sähköpostiin tulee semmonen ilmoitus, että uutta videota kanavalta Jere PVP ja semmoista. Mutta ei tässä muuta. Kiitos kun katsoit tämmönen video tällä kertaa. Morjens. Huomenna sitten lätkätreenit uudestaan. Tulkaa moikkaa, jos pääsette.